Jaha, kylläpäs on mukava, kun työstä muistetaan, niin olutta kun on kanniskeltu, niin saariston puoti arveli kiittää ja lahjakortin tempasivat, että pitääpä vapaa-ajalla käydä maistelemassa. Täällä on hyvät pizzat ainakin kuulemma ja munkit on kyllä hyvät, että ajellapas perskatti vie maistelemaan. Mutta toisena päivänä nyt pitäisi työt ensin tehdä loppuun ja sitten olisi Ilosaari-rock. En ole ikinä ollut ja nyt korona kun on taltutettu, niin pitää se mennä kokeilemaan, niin mitäkä tiedä, tulisiko sieltä vähän jotakin pätkiä otettua. Mutta ensin työ ja sitten huvi. Raskas työ ja raskas huvi, niinhän se. Oikein hyvää viikonloppua kaikille.